Mä olen Giglen perustaja, Gigle Oyn ja toimitusjohtaja tällä hetkellä. Ja mun oma tausta on sen lisäksi, että mä oon tällaista niin kuin digiteknologia-projektia vienyt nyt useamman vuoden eteenpäin, niin oma tausta on myös vahvasti siellä niin kuin Humakissa juuret, eli mä olen myös Humakin alumni. Mä oon valmistunut kulttuurituottajaksi 2009 ja sitten mä oon sen lisäksi tehnyt myös Sibelius Akatemialla Arts Management-tutkinnon, eli maisteritutkinnon siellä sit lähdin jatkamaan ja sieltä valmistuin 2019. Mulla on niin kuin tapahtumatuotannossa aika vahvasti omat juuret, eli olen nimenomaan tehnyt pienten tapahtumien parissa töitä, olen tuottanut näyttämöteoksia, olen myynyt ja ostanut erilaisia sisältöjä ja olen huomannut, että millaisia ongelmia ja niin kuin, ratkaistavia kysymyksiä ja tehostettavia asioita on tällaisessa elämysvälityksessä ollut. Ja sitten olen lähtenyt sitä kautta rakentamaan omaa yritystoimintaa, eli lähtenyt pohtimaan, että miten teknologian avulla pystyttäisiin lähteä ratkaisemaan sellaisia ongelmia, jotka mä omassa työssä koin haastavaksi. Ja tosiaan tällä hetkellä Giglellä teen kokopäiväisesti hommia ja meillä on tosiaan tällä hetkellä useamman hengen tiimi viemässä eteenpäin ihan tällaisia niin kuin digitalisaatioon liittyviä asioita, joihin liittyy sit vahvasti myös se, että miten päästään esimerkiksi tuotteistamaan erilaisten taide-, kulttuuri- ja elämystoimijoiden sisältöjä helposti ostettaviksi paketeiksi ja sitten rakennetaan teknologiaa sen ympärille, että miten niitä pystytään sieltä oman verkkosivuston kautta ostamaan ihan muutamalla klikkauksella. Tämän päivän rakenteesta oikeastaan, niin mä lyhyesti kerron vielä Giglestä hieman lisää, eli mitä me tehdään ja mikä mun näkökulma oikeastaan tähän niin kuin koko digitalisaatioon on. Ja sen jälkeen katsotaan enemmän päivän aihetta, eli online-elämyksiä, mitä ne on ennen olleet ja mitä ne on tällä hetkellä, online-elämysten mahdollisuuksia ja uhkia, miten ansaintaa pystytään rakentamaan verkossa, millaisia ansaintamalleja käytetään. Ja sitten musta olisi hirmu kiva saada hieman keskustelua aikaiseksi ja ihan löytää konkreettisia ideoita siihen, että mitenkä te pystytte soveltamaan näitä vinkkejä ihan omassa työssä. Niin tällainen kokonaisuus on nyt luvassa. Ja jos tosiaan mitään kysymyksiä tai ajatuksia tai kommentteja herää, niin niitä voi esittää ja vastailen mielelläni. Ja sitten jos tapahtuman jälkeen jää vielä jotain mielen päälle, haluaa kysyä tai kommentoida jotain, niin mielellään voi laittaa myös sit sähköpostiin tulemaan kysymyksiä, niin vastaan, jos vaan suinkin pystyn. Mä laitan tässä ihan ensin, vilautan hieman sitä, että mitä me käytännössä tehdään, eli minkälaisesta hommasta mun oma arkipäiväni koostuu ja mistä näkökulmasta me ollaan tosiaan tätä korona-aikaakin katseltu. Näkyykö teillä Giglen oma verkkosivusto tällä hetkellä? Hyvin näkyy. Hyvä. Eli mitä me tehdään, niin me rakennetaan elämysten verkkokauppaa ja manageroinnin työkaluja. Eli käytännössä Gigle on toimija, jonka tavoitteena on tuotteistaa elämyksiä ja taide- ja kulttuurialan palveluja niin hyvin, että niitä pystytään myymään tällaisen elämysten verkkokaupan avulla suoraan ihan täältä tuottajalta sinne loppukäyttäjälle. Me ollaan Gigleä kehitetty useampi vuosia ja ollaan lähdetty liikenteeseen oikeastaan ihan siitä, että meillä oli nämä Giglen teknologia rakennettu oman tiimin voimin omalle sivustolle, mutta sitten alettiin saamaan kyselyä erilaisilta alan toimijoilta siellä jossakin vuoden 2019 kieppeillä, että Giglehän on tosi mielenkiintoinen teknologia ja olisikohan näitä työkaluja mahdollista saada myös omalle sivustolle käyttöön. Ja tätä kautta sitten lähdettiin miettimään, että koska meidän tavoitteena oli tehostaa elämysalan myyntiä ja tavoitteena oli oikeastaan niin kuin madaltaa ostamisen kynnystä ja kasvattaa sitä kautta tätä koko markkinaa, niin pohdittiin, että mitä useampi toimija myy tehokkaasti oman sivuston kautta elämyksiä, niin sitä nopeammin me päästään tähän meidän isoon tavoitteeseen. Eli tosiaan siihen, että elämykset on helposti ja nopeasti saatavilla verkkosivuston kautta.
Täällä pääsee tutustumaan meidän palveluun osoitteessa kikle.shop, jos kiinnostaa lisää. Ja näytän vielä vähän tuotetta, mitä ollaan tehty tässä muutaman vuoden aikana. Eli esimerkiksi mitä Kikle tekee, niin Kikle tarjoaa tällaisen pienen pulikan, jonka avulla pystytään integroimaan ja rakentamaan omia selkeitä myytäviä tuotepaketteja omalle sivustolle helposti ostettaviksi kokonaisuuksiksi. Esimerkkinä Uuden keskuksen Sirkkon sivustolla oleva Kikle-kauppa on sellainen pieni pätkä koodia, mikä on integroitu tänne Sirkkon oman domainin alle, ja jonka avulla tosiaan pystytään sit sekä tuotteistamaan nämä elämyspaketit, mutta siis myymään ne myös ihan muutamalla klikkauksella täältä omalta sivustolla. Esimerkiksi jos me katsotaan, että miten palvelu toimii ja mitä me viedään eteenpäin, on se, että asiakas pystyy täältä selailemaan kuvia ja videoita, katsomaan lisätietoa siitä, että minkälainen elämys on kyseessä, ja sitten tekemään tämän ihan ostamisen prosessin täällä loppuun asti Kiklen, heidän oman sivuston kautta. Esimerkiksi tilaamaan taikurin esityksen tiettyyn päivään, tiettyyn aikaan ja tiettyyn paikkaan siten, että meidän palvelu laskee täällä tarvittavat hinnat, esimerkiksi Hämeenlinnaan matkakuluja, ja laskee yleisön määrän perusteella mahdollisen hinnan ja laskee myös ohjelman keston mukaan hinnan. Eli viedään tosiaan eteenpäin sitä, että miten tällaisia live- ja online-sisältöjä pystytään ostamaan sieltä verkkosivulta suoraan, ja miten alan toimijat alkaisivat lopulta tuotteistamaan ja myymään niitä omia sisältöjä siten, että ne on helposti saatavilla. Eli kehitetään tuotteistamisen työkaluja, kehitetään verkkokauppatyökaluja elämysalalle, ja tosiaan kehitetään myös applikaatiota, jonka avulla pystytään sitten tosiaan omat kalenteritiedot jakamaan suoraan tänne kauppaan, ja sitä kautta pystytään aina näyttämään, että onko artisti kyseisenä ajankohtana saatavana vai ei. Meillä on työkaluja taustalla, jota viedään eteenpäin, eli pyritään nimenomaan tälle alalle rakentaa sellaisia palveluita, joiden avulla sit pystytään näitä omia sisältöjä tuotteistamaan ja hinnoittelemaan siten, että ne on asiakkaalle helposti saatavana. Se meistä, jos on lisäkysymyksiä, niin voi käydä kysymässä tosiaan, laittaa mulle sähköpostia, ja sitten toki voi käydä tuolla meidän sivustolla tutustumassa, että mitä tehdään, jos kokee, että voisi olla jotain esimerkiksi yhteistyön mahdollisuutta. Meilläkin korona-aika on ollut mielenkiintoinen, ja me ollaan jouduttu sekä niin kuin meidän asiakkaiden kanssa, mutta myös sitten ihan oman tuotteen kanssa jouduttu lähteä pohtimaan sitä, että millä tavalla korona-aika erityisesti tulee muuttamaan esittävän niin kuin elämyksien ja niin kuin tapahtumatuotannon ja esimerkiksi esittävän taiteen kenttää. Meillä ehkä on niin kuin selkeiten näkynyt se, että ollaan huomattu, että hetkinen, digitaaliset elämykset tulevat ja erilaiset digitaaliset sisällöt on niin kuin enenevissä määrin niitä tuotetaan ja niitä halutaan myös ostaa. Ja erilaista teknologiaa kehitetään koko ajan siihen, että esimerkiksi pienissä studioissa pystytään tuottamaan tosi laadukkaita sisältöjä. Se, että me ollaan huomattu se, että meidän täytyy reagoida myös muutokseen, ja ollaan sitä kautta lähdetty myös itse kehittämään sit niin kuin live-elämysten lisäksi myös sitä, että pystytään myymään meidän työkalujen avulla esimerkiksi myös virtuaalielämyksiä ja esimerkiksi online-kursseja. Mä laitan täältä mun esityksen päälle, niin päästään katsomaan myös sitä. Eli tosiaan, jos lähdetään miettimään sitä, että nyt maailma on herännyt niin kuin tosiaan isosti siihen, että millä tavalla niin kuin, virtuaalisia elämyksiä pystytään myymään, niin se on mielenkiintoista muistaa, että virtuaalisia elämyksiä on ollut jo tosi pitkään. Että virtuaaliset elämykset ja virtuaaliset tapahtumat ei ole sinällään mikään kovin uusi asia, vaikkakin ne ovat niin kuin koronan myötä tulleet tosi vahvasti tällaisen niin kuin isomman yleisön tietoisuuteen, ja tosi monet pienetkin toimijat on huomannut, että tällainen niin kuin virtuaalinen puoli siinä niin kuin omassa toiminnassa voi tuottaa lisätuloa, jota voisi olla muuten vaikea rakentaa. Inkeri, ei näy jako. Näkyy. Nyt näkyy, joo. Joo. Mulla meni vähän aikaa kanssa etsimisessä. Eli millaisia digitalisaation ja digin luomia mahdollisuuksia
ja ansaintamalleja verkko tuo. Se on oikeastaan tämän päivän aihe. Niin kuin mä äsken sanoin, niin tosiaan ensimmäinen virtuaalitapahtuma, ihan virallinen, järjestettiin jo huhtikuussa 1993, eli todella monta vuotta sitten. Ja kyseessä oli silloin sijoittajille suunnattu presentaatio New Yorkissa. Eli silloinkaan näitä virtuaalitapahtumia ei hyödynnetty siihen, että pystytään tuottamaan esimerkiksi teatteriesityksiä kaikkien saataville, vaan se huomattiin sitten ehkä enemmän tällaisessa niin kuin bisneskäytössä, että se, että me pystytään tällaisia presentaatioita pitämään, niin me saavutetaan laajempia yleisöjä tai pystytään näitä esityksiä viemään vaikka eri puolille maailmaa tarvittaessa. 10 vuotta sittenkin tehtyjä tutkimuksia löysin, jossa tosiaan jo silloin niin kuin pohdittiin, että virtuaaliset elämykset tulee tuomaan paljon lisäarvoa eri aloille, mutta silloinkin nähtiin, että menee vielä useita vuosia, että nämä niin kuin virtuaaliset elämykset lyö ihan aidosti läpi. Enkä tiedä, olisivatko ne vieläkään ihan tässä mittakaavassa lyöneet läpi, jos ei olisi tosiaan tullut koronaa, joka sitten muutti toimintakenttää jonkin verran. Mikä on niin kuin mielenkiintoista mun mielestä on se, että aika paljon silloin kun 2020 keväällä lähdettiin miettimään virtuaalisuutta, niin aika paljon tuli kuultua sellaisia kommentteja ehkä, että voiko virtuaaliset elämykset olla hyviä, voiko virtuaalinen tapahtuma tuoda lisäarvoa. Ei ehkä ihan oikein ymmärretty sitä, ei myyjänä eikä ostajana, että mikä on se lisäarvo, mitä tämä niin kuin virtuaalinen tapahtuma tulee tuottamaan sille kävijälle, mutta sitten myös sille taholle, joka niitä virtuaalisia tapahtumia tai elämyksiä järjesti. Nyt on ollut mielenkiintoista lukea ihan erilaisia lukuja, joissa tosiaan arvioidaan, että esimerkiksi videoiden striimausmarkkina kasvaa valtavasti ja esimerkiksi webinaarien ja virtuaalisten tapahtumien markkina tällä hetkellä tai viime vuonna se oli $1,57 miljardia, mutta sitten sen markkinan ennustetaan kolminkertaistuvan vuoteen 2025 mennessä. Ja mun mielestä tämä on hyvä viesti eri aloille, jotka miettii erilaisten virtuaalisten sisältöjen ja tapahtumien järjestämistä, koska se kertoo siitä, että markkina kasvaa, mutta myös siitä, että ihmiset on valmiimpia ostamaan ja käyttämään rahaa niihin virtuaalisiin elämyksiin ja virtuaalisiin tapahtumiin. Eli ne aletaan näkemään myös tavallaan selkeästi hyvänä kanavana tehdä tapahtumia ja tuottaa erilaisia sisältöjä. Kaikenlaisia isoja tapahtumia, jotka on aiheuttanut ison hypen, on niin kuin paljonkin järjestetty. Esimerkiksi isoa huomiota on saaneet erilaiset Fortniteissa, eli peliympäristöissä järjestetyt keikat, joista varmaan niin kuin, isoa huomiota sai Ariana Granden Fortnite-keikka. Ja tämä oli niin kuin kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen iso virtuaalitapahtuma. Mä löysin tästä jotain lukuja ja mun mielestä oli mielenkiintoista, että tästä arvioitiin, että tässä on ollut muistaakseni noin 1 miljoona katsojaa parhaimmillaan samaan aikaan ja arvioidaan, että tämä olisi tuottanut itsessään pelkästään Ariana Grandelle noin $20 miljoonaa. Eli käytännössä se, että sinne valmiiseen pelimaailmaan viety virtuaalinen sisältö olisi tuottanut noin $20 per kävijä ja per katsoja, mikä on niin kuin todella iso summa. Samaan aikaan pohdittiin, että esimerkiksi tällaiset niin kuin Ariana Granden tuottama Fortnite-keikka on ollut paljon helpompi hänelle itselleen tuottaa, kun sitten taas ajatellaan, että varsinaisesti ne pelintekijät on ehkäpä sitten joutuneet kuitenkin tekemään tämän isoimman työn. Appa on tekemässä jatkossa tulevaisuudessa ensi vuonna Appa Voyage-kiertueen, jossa myös hyödynnetään vahvasti digitaalisuutta ja varmasti tulee keräämään hurjan määrän katsojia ja uskon, että sinnekin on rakennettu tosi hyviä ansaintamalleja, jossa nämä Appan katsojat eivät sitten pelkästään vaan osta niitä lippuja sinne keikalle, vaan varmasti tulee olemaan myös muita malleja, mitä ostoja tai muita pystytään keikan aikana tekemään. Seuraava oikeastaan tällainen niin iso esimerkki viime vuodelta oli Node by Slush. Eli kuten monet toimijat, niin myös Slush kärsi siitä, että he eivät voineet
kuljettaa lentokoneellisia ihmisiä eri puolilta maailmaa Suomeen live-tapahtumaan, vaan koska Slush oli myös siinä tavallisessa olomuodossaan, eli tavallaan live-kohtaamiseen perustuvassa festarimuodossa peruttu, niin Slush joutui myös ideoimaan, että millä tavalla he pystyvät tavallaan täyttämään asiakastarpeen ilman, että asiakkaiden tarvitsee fyysisesti kohdata. Ja Slush kävi ideoimaan ja tuotti Node by Slush-mallin, jossa tosiaan edelleen pystyttiin niin kuin Slushin ydintarkoitusta ja sitä asiakastarvetta vastaamaan siten, että edelleen startupit ja sijoittajat pystyivät tapaamaan, vaikka se fyysinen kohtaaminen ei ollutkaan mahdollista. Se, että mitä mä Slushistakin lukuja katsoin, niin liikevaihto oli toki notkahtanut roimasti, mutta samalla sit viime vuotta oli käytetty hyväksi siten, että oltiin ihan aidosti mietitty, että miten sitä digitalisaatiota ja niin kuin online-tapahtuman muotoja pystytään hyödyntämään. Ja mä näen, että se voi Slushillekin tuoda huikeasti lisämahdollisuuksia myös tulevina vuosina, kun lähdetään rakentamaan malleja, joissa ne tulonmuodostus tai ihmisten kohtaaminen ei rajoitu pelkästään siihen, että pitää olla fyysisesti paikalla. Sitten on ollut paljon tällaisia erilaisia kaupunkien tekemiä hankkeita ja mielenkiintoinen oli ja hauska esimerkiksi Dubai Culture All, missä on tosiaan lähdetty tuottamaan kasakaupalla esimerkiksi videoita siitä, että miten vaikkapa tehdään, huoletaan mehiläispesiä tai miten tehdään tietynlaista taidetta ja tavallaan, että niin kuin heilläkin on laaja sivusto, mistä pystyy löytämään jos minkälaisia videoita siitä, että miten tavallaan niin kuin pystyy itse luomaan tai miten pystyy tavata taiteilijan verkossa. Eli löytyy hurjan paljon erilaisia mahdollisuuksia eri kaupungeilta, missä on lähdetty tosiaan ideoimaan, että miten niitä erilaisia sisältöjä pystytään tuomaan asiakkaille online-muotoisena. Oikeastaan viimeinen tällainen isompi esimerkki oli Phantom of the Opera, eli tämä oli sellainen YouTube-tapahtuma, mikä oli viikonlopun YouTubessa ennen julkaisematon video, ja kaiken kaikkiaan Phantom of the Opera videotaltiointina keräsi 11 miljoonaa katsojaa viikonlopun aikana. Ja se, että tässäkään niin kuin tapahtumassa ei pelkästään vain katsottu videota, vaan tänne oli rakennettu viereen chatti, ja chatin avulla pystyi tekemään lahjoituksia. Ja siinä kerättiin nimenomaan lahjoituksia näyttelijöille, jotka olivat kärsineet koronapandemiasta. Eli tämä Phantom of the Opera oli tosi mielenkiintoinen, koska silloin lanseerattiin mielestäni ennen julkaisematon video, ja tosiaan siinä ajatuksena ei ollut se, että myydään lippuja, vaan siinä ajatuksena oli saada mahdollisimman paljon niitä silmäpareja ja mahdollisimman paljon sit kaiken kaikkiaan niitä lahjoituksia, joita pystyttiin sit niinku viemään eteenpäin taholle, jotka niitä tarvitsi. Tällaisia erilaisia niin kuin valtavia ison mittakaavan virtuaalitapahtumia on järjestetty paljon, mutta sitten taas, jos lähdetään miettimään virtuaalimaailman mahdollisuuksia, niin aika harvalla toimijalla, jos mietitään vaikka niin kuin Suomen näkökulmasta ja niin kuin pienempien yksittäisten taidealan organisaatioiden, kulttuurialan organisaatioiden näkökulmasta, niin kyllähän niin kuin näissäkin isoissa esimerkkeissä huomaa sen, että niitä katsojia on todella paljon, osallistujia on todella paljon. Ja vaikka osallistuja maksaisi hyvinkin niin kuin pienen summan, niin sitten niistä pienistä puroista kasvaa se iso summa. Mutta jos me lähdetään miettimään esimerkiksi tätä Oopperan kummitusesimerkkiä, niin Oopperan kummitus sai 11 miljoonaa katsojaa ja lahjoituksia kerättiin $400,000. Eli se oli noin 3,6 senttiä per katsoja. Eli sitten jos niinku lähdetään miettimään, että mitä kautta ne niinku tulot usein syntyy, oli kyseessä sitten tällainen tapahtuma tai oli kyseessä sitten joku muu, esimerkiksi peli, missä maksetaan, missä on miljoonia käyttäjiä ja maksetaan pieniä summia per pelaaja, niin silloin tosiaan ihan tällaisissa pienissä tapahtumissa niiden maksettujen summien pitäisi olla todella suuria, tai sitten sen osallistujamäärän todella iso, että sillä olisi tavallaan merkitystä sen organisaation tulonmuodostukseen.
Mikä mun mielestä on mielenkiintoinen tulokulma sit ylipäänsä niin kuin virtuaalitapahtumiin, on ylipäänsä niin kuin virtuaalimaailmojen ansaintamallit. Koska peliala on ollut todella pitkään todella hyvä tavallaan virtuaalisesti löytämään erilaisia malleja ansaintaan, niin ehdottomasti näkisin, että pelimaailmaa seuraamalla voi löytää sellaisia ansaintamalleja, jotka voi tulevaisuudessa, jos eivät jo ole, niin olla tapahtuma-alalla myös merkittäviä. Et jos ihan niin kuin seurataan ylipäänsä, että miten niin kuin pelejäkin monetisoidaan ja miten sieltä pelintekijät saavat rahaa ja miten voi saada tavallaan niin kuin ansaintaa siten, jos on niin kuin paljon osallistujia, niin esimerkiksi ihan tällaisia malleja, että ostetaan peli ja kun peli on ostettu, niin silloin on mahdollista pelata sitä peliä niin paljon kuin haluaa, jos ei sitten osta siihen esimerkiksi lisäosia. Sitten esimerkiksi pelin sisäisiä mainoksia, esimerkiksi katso mainos, niin saat pääsyn tiettyyn uuteen paikkaan, tai katso mainos, niin pystyt tavallaan esimerkiksi saamaan pelin sisäistä valuuttaa ja voit ostaa sillä jotain. Pelin sisäisiä ostoja, että esimerkiksi Ariana Granden keikassa oli mietitty ja niin kuin arvioitu sitä, että siellä on osa siitä tuotosta tullut ihan näistä pelien sisäisistä ostoista. Eli on lähdetty myymään niin kuin erilaisia virtuaalisia Ariana Grandeen liittyviä tuotteita, mutta sitten myös osa siitä tulosta on tullut myös siitä, että siellä on mainostettu fyysisiä tuotteita ja sitten ihmiset ovat menneet ostamaan ne fyysiset tuotteet joko sen niin kuin konsertin aikana tai sitten sen jälkeen. Tuotesijoittelua tehdään jonkin verran ja myös varmasti tapahtumissa voi olla käytettävä. Eli esimerkiksi se, että on joku vaikkapa sponsori ja pystyy sitten tuomaan sitä sponsoria jotenkin hyvin esille. Ja sitten ylipäänsä malli, jossa lähdetään kuukausitilaamaan, eli ollaan jonkun pelin kuukausitilaaja. Eli ei makseta isoa summaa välttämättä kerralla, eikä tehdä koko ajan pieniä mikromaksuja, vaan tosiaan maksetaan vaikkapa kerran kuukaudessa joku tietty summa ja saadaan sitä kautta se mahdollisuus pelata sitä peliä. Maksumuuri on myös hyvin käytetty, eli käytännössä se, että jos sä et maksa, niin silloin elämästä tulee vaikeaa pelin sisällä, tai sitten ei vaan pääse eteenpäin, jos ei maksa tietyssä kohtaa. Ja esimerkiksi tapahtumissa niin hyvinkin näkisin, että voi olla esimerkiksi sisältöjä, joita ei saa käyttöön ilman, että tekee tietyssä kohtaa maksuja. Se oli niin kuin kans monesta lähteestä luin jonkin verran nämä niin kuin lähteet eros tiedoltaan, mutta kuitenkin että useampi 10% toimijoista, jotka järjestää virtuaalisia tapahtumia tai tuottaa virtuaalisia sisältöjä, ei millään lailla mieti sitä, että miten näistä virtuaalisista sisällöistä saisi rahaa, vaan aika usein pohditaan sitä kautta, että niitä niin kuin virtuaalisia sisältöjä tehdään, mutta ne ei välttämättä sit niin kuin linkity millään lailla siihen, että tuottaako ne ikinä tuloa. Ja siinä mielessä tällaiset niin kuin maksumuurin kaltaiset, tai että saa tietyn sisällön käyttöön vasta sitten, kun on maksanut, niin voi olla tosi tehokkaita. Sitten myös ihan nämä virtuaaliset ja fyysiset tuotteet, että voi ostaa ja myydä virtuaalisia sisältöjä, virtuaalisia vaatteita, virtuaalisia mitä tahansa, ja myös linkittää sit niitä tapahtumia ja peliä siihen, että pystytään myös boostaamaan sitten fyysisten tuotteiden myyntiä, jos sellaisia on. Digitaalisuus ylipäänsä tuo ihan valtavasti mahdollisuuksia, että esimerkiksi tosiaan niin kuin pelialalla huomaa sen, että jos on jokin tuote tavallaan luotu, niin se pystyy tosiaan tuottaa tulosta pitkän aikaa. Ja esimerkiksi jos mietitään tapahtuma-alaa, niin usein kun tapahtuma järjestetään ja tapahtuma on ollut, niin se oli niin sanotusti siinä. Mutta sitten taas virtuaalitapahtumat ja digitaalisuus luo aivan uusia niin kuin tulonmuodostuksen mahdollisuuksia myös taide-, kulttuuri- ja elämysalalle. Mä itse näen niin kuin tosi mielenkiintoisena nimenomaan esimerkiksi sisältöjen monistettavuus. Et esimerkiksi jos vaikkapa artisti tekee vaikkapa synttärikeikan, niin samaa synttärivideota
pystytään monistamaan, kunhan siihen tehdään vain esimerkiksi henkilökohtainen tervehdys aina videon alkuun. Eli esimerkiksi jos mietitään videotuotantoa tai niin kuin tällaisia niin kuin videotervehdyksiä, tapahtumia, niin ne on hyvinkin monistettavissa, jos vaan niin kuin pienen pätkän personoi tarvittaessa. Sitten ylipäänsä skaalautuvuus, se, että ei ole rajaa, kuinka paljon sä voit niitä virtuaalisia sisältöjä tietyllä lailla myydä. Eli jos sä oot rakentanut sen sun virtuaalisen sisällön siten, että sitä voidaan monistaa ja myydä rajattomasti, niin siitä varsinaisesta tuotannosta ei tarvitse maksaa. Eli käytännössä esimerkiksi, jos vaikkapa myydään digitaalisia housuja pelin sisällä, niin siinä ei käytännössä ole tuotantokustannuksia enää sen jälkeen, kun se on kerran tehty. Eli käytännössä niin kuin sama sit tapahtumissa ja elämysalalla, niin kun sisällöt suunnitellaan ja rakennetaan hyvin ja kustannustehokkaasti, niin niitä pystytään monistamaan ja myydä yhä uudestaan ja uudestaan, kunhan vaan se sisältö on ajantasaista. Toinen, mikä on mielenkiintoinen esimerkiksi tahoilla, jotka tekee niin kuin kokonaisia tapahtumia tai tuottaa elämyksiä sitten virtuaalimaailmassa, on nimenomaan kansainväliset mahdollisuudet. Esimerkiksi se, että kun artisti on aiemmin myynyt vaikkapa elämyksen Suomen rajojen ulkopuolelle, niin se on melkeinpä aina vaatinut matkustamista, mutta tällä hetkellä, kun halutaan viedä niitä sisältöjä Suomen rajojen ulkopuolelle, niin myös tällaiset virtuaaliset elämykset ja niiden tuottaminen on hyvä tapa saavuttaa myös muita yleisöjä, jos saa jotenkin hyvän pääsyn tai tavallaan löytää ne yleisöt myös sit niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelta. Viides iso mahdollisuus, mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen ylipäänsä niin kuin alan digitalisaatiossa, mutta sitten myös niin kuin esimerkiksi tapahtumatuotannossa, on datan ja analytiikan huomioiminen. Eli käytännössä se, että tietynlaista dataa me pystytään keräämään myös live-tapahtumista, mutta jos meillä on vaikkapa tapahtumissa esimerkiksi sponsoreille rakennettuja omia tiloja, niin käytännössä me pystytään saamaan heti sitä dataa käyttöön, että miten esimerkiksi millaista kävijää on ollut, millaiset tahot ovat kiinnostuneet, miten ihmiset ovat niin kuin tavallaan esimerkiksi miten ihmiset liikkuu verkkosivulla, klikataanko vaikkapa sponsorin logoa ja katsotaanko, että mitä he tarjoavat. Eli käytännössä se, että kun lähtee virtuaalisuutta suunnittelemaan, oli kyseessä sitten tapahtuma tai verkkosivu, niin se, että lähtee ihan aidosti myös niin kuin suunnittelee heti alusta asti sitä, että miten mä saan tietoa täältä, millaista dataa mä kerään ja miten se tiedon kerääminen voi hyödyttää mua kehittämään tätä konseptia eteenpäin jatkossa. Ja ehkä tänne slaidin loppuun vähän ehkä optimistisesti sanottu tämä, että kun pallon saa pyörimään, ei rahantuloa voi estää, mutta parhaimmillaan digimaailmassa se voi mennä niin, että kun sä löydät asiakastarpeen ja saat rakennettua hyvän konseptin ja asiat on tavallaan monistettavissa, niin siinä on mahdollisuus generoida tuloa pidemmän aikaa. Toisaalta sitten taas, jos lähdetään miettimään ihan digisisältöjä ja digitapahtumia, niin tänä päivänä kun on mahdollisuus osallistua ihan mihin tahansa, ihan missä päin maailmaa tahansa, niin näillä tavallisilla sisällöillä, mitä me luodaan, niin kilpaillaan isojen ja kansainvälisesti tunnettujen brändien ja artistien kanssa. Esimerkiksi jos mun pitää valita vaikkapa viikonloppuna, että mitä digisisältöä mä kulutan, niin käytännössä mulla on niin kuin valittavana maailman parhaimpia stand-up-showta tai maailman parhaimpia teatteriesityksiä niin kuin isossa mittakaavassa ajateltuna, niin mitä tavallaan mitä lisäarvoa se niin kuin esimerkiksi niin kuin lähipubista striimattu keikka mun elämään tuo, että mä haluaisin katsoa juuri sen. Ja sanon, että se keikka voi olla todella hyvä, vaikka se olisi niin kuin tuotettu lähellä, mutta tämä on ehkä vaan sellainen niin kuin ajatusmalli, että mihin pitää ehkä varautua, että mikä se on se niin kuin ainutlaatuinen ja uniikki lisäarvo, mitä mä tuotan mun katsojille, koska se tavallaan se niin kuin kilpailukenttä on digitalisaation myötä tietyllä lailla koko maailma. Eli se on hyvä asia, mutta sitten se voi olla myös tietyllä lailla uhka tai sellainen, että sitä kannattaa ainakin niin kuin antaa ajatusta sille, että miten mä saan tätä mun omaa yhteisöä aktivoitua, miten mä saan niin kuin näitä erilaisia toimijoita ja niin kuin lisättyä sitä näkyvyyttä, että ihmiset ihan oikeasti löytää ja haluaa tulla katsoa just sitä, mitä me tarjotaan tänään.
Ja tärkeänä ehkä muistaa just se, että virtuaalielämys ei ole sama asia kuin live-elämys. Että vaikka ihmiset tulisi katsoa sitä live-elämystä, niin ne ei välttämättä ihan samalla tavalla sankoin joukoin tulekaan katsomaan virtuaalielämystä, koska sitä tarjontaa on tosi paljon. Lisäarvon tuottaminen, niin oli kyseessä mikä tahansa tapahtuma, oli se live-tapahtuma, online-tapahtuma, live-sisältö, online-sisältö, workshoppi, esitys, mikä tahansa, niin käytännössä kaikki lähtee siitä liikenteeseen, että tunnistaa sen, että mikä on se lisäarvo, mitä mä juuri tuotan, mikä on se ainutlaatuinen lisäarvo, mitä kukaan muu ei pysty tarjoamaan, ja mikä on se lisäarvo, josta ollaan valmiita maksamaan. Eli käytännössä se, että virtuaalisuus luo tosi makeen uuden kanavan alalle, se tuo tosi hienon mahdollisuuden rakentaa erilaisia tulojalkoja erilaisille organisaatioille, mutta sitten myös samalla se on kuitenkin vain uusi kanava. Eli tavallaan kaikki mun mielestä kuitenkin tietyllä lailla kiteytyy siihen, että mikä on se asiakkaalle tuotettava lisäarvo ja mistä se asiakas on valmis maksamaan. Sitten jos mä mietin esimerkiksi tätä stand-up-komiikka-esimerkkiä ja mietin sitä vaikka siten, että vaikkapa tanssiopiston joulunäytös, niin esimerkiksi tanssiopiston joulunäytökseen osallistuminen virtuaalisesti on tärkeää ja voisin ostaa lippuja vaikkapa mummoille ja kummeille ja kaikille muille ihmisille, koska siellä ehkä tarjotaan sellaista sisältöä, mitä kukaan muu ei voi tarjota, jos esimerkiksi oma lapsen lapsi tai tytär tai joku muu on esiintymässä. Eli silloin niin kuin tällaiset tavat on myös niin kuin hyviä tapoja rakentaa niitä ansaintamalleja, kun tiedetään, että ne sisällöt on tavallaan ainutlaatuisia, ja sitten tavallaan tämän virtuaalisuuden kautta pystytään myös sit rakentamaan sellaisia niin kuin malleja, joissa ei tavallaan niin kuin liput lopu kesken, ja pystytään tavoittamaan laajempia yleisöjä. Miten sitten rakennetaan ansaintaa verkossa? Mun mielestä tässä oli niinku mielenkiintoista ylipäänsä, niinku, että jos mietitään ansaintaa tai jos mietitään niinku, monetisointia, niin tavallaan, että miten nämä ylipäänsä määritellään, niin monetisointi ylipäänsä on sitä, että tehdään rahaa jostakin. Ja virtuaalitapahtuman monetisointi määriteltiin siten, että se on virtuaalinen live-tapahtuma, joka tuottaa tuloa tarjoamalla tuotteita tai palveluita, joita yleisö tai osallistujat ostavat. Tulo voi muodostua välittömästi tai tapahtuman jälkeen, riippuen siitä, miten tarjonta- ja myynnin prosessi on rakennettu. Minusta se on hirmu hyvä aina niin kuin tavallaan niin kuin miettiä sitä, että mitä näillä niin kuin asioilla tarkoitetaan. Ja tässä erityisesti on kiinnostavaa nimenomaan se, että tässä virtuaalitapahtuman monetisoinnissa pohditaan ylipäänsä siten, että minkälaisia tuotteita tai palveluja me voidaan myydä, joita ne yleisö ja osallistujat haluavat ostaa. Eli mikä on se lisäarvo, mitä me tuotetaan juuri siinä tapahtumassa tai tilaisuudessa, jonka se asiakas haluaa ostaa. Virtuaalitapahtumia, jos mietitään niin kuin noita alun tosi niin kuin pitkiä pätkiä, että mitä oli kaikenlaisia isoja konsertteja ja isoja tapahtumia, niin ylipäänsä virtuaalitapahtuma voi olla melkeinpä mitä vaan. Mä oon kuullut, että monet on saanut hyviä tuloksia ihan sillä, että he on lähteneet pistää pystyyn Instagram-liveä ja sitä kautta saaneet esimerkiksi omaa myyntiä tehostettua tai tuottamaan webinaareja tai sitten osallistumaan itse esimerkiksi messuille tai järjestämään messuja. Sitten myös ihan tanssiopiston joulunäytökset, työpajat, näyttelyt tai museokierrokset tai ylipäänsä se, että tarjotaan se yksi pieni virtuaalielämys, niin nämä kaikki on virtuaalitapahtumia. Ja mitä mä kans Vevent-hankkeen sivustoja tsekkasin, niin ehdottomasti niin kuin on samaa mieltä siitä, että kannattaa nimenomaan lähteä kokeilemaan pienesti ja miettiä, että minkälaisia sisältöjä pystyy itse tarjoamaan ja rakentamaan, mistä ne asiakkaat olisivat valmiita maksamaan. Ja se, että sen ei tarvitse olla sen suurempi kuin, että tosiaan on se oma kamera ja on se sisältö ja pystyy löytämään yleisöjä
itse rakennetulle tapahtumalle. Ja sitä kautta pienesti kokeilemalla pystyy lähteä tunnistamaan niitä, että mitä ne omat asiakkaat oikeasti kaipaa ja mistä ne voisi olla valmiita maksamaan. Eli tämä tuotettu lisäarvo, niin se, että tunnistaa tämän asiakastarpeen ja pystyy tarjoamaan jotain ainutlaatuista. Eli se tietynlainen ainutlaatuisuuden sanoittaminen voi tuoda sit sellaista etua, että tiedetään, että okei, että tämä ei nyt kilpaile Netflixin kanssa, vaan tämä ihan aidosti tarjoaa jotain sellaista lisäarvoa ja sisältöä, minkä mä varmasti haluan nähdä ja mä näen sillä niin kuin olevan itselleni hyötyä. Toinen on myös mielenkiintoinen on nimenomaan sen tuottopanossuhteen miettiminen, että sitten jos ottaa lähtee hirveän isolla liikenteeseen, niin siinä saattaa käydä niin, että se lopulta sitten vie enemmän kuin mitä se tuottaa. Eli käytännössä jos ottaa uusimpia teknologioita käyttöön, niin maksaa niistä ihan hirveästi alkuun ennen kuin on edes testannut, että toimiiko nämä, niin tavallaan se ei välttämättä ole se juttu, vaan nimenomaan se, että lähdetään aidosti pohtimaan sitä lisäarvoa, mitä se asiakas haluaa ja miten me pystytään se lisäarvo viemään sille asiakkaalle. Tämä mainostaulu metsässä on ehkä yksi mun lempparikuvia tällä hetkellä. Et sekin, että vaikka meillä olisi parhaimmat teknologiat käytössä ja vaikka me tehtäisiin niin kuin miten hienosti sisältöjä, mutta jos me ei siitä pystytä kertomaan kenellekään, niin se on sama kuin me ostettaisiin mainostaulu metsää, jossa kukaan ei sitä katso. Eli se, että me osataan rakentaa ja halutaan rakentaa sisältöjä, jotka tuottaa asiakkaalle lisäarvoa, on tosi tärkeää, mutta myös yhtä tärkeää on se, että pystytään tosiaan niitä viestejä välittämään asiakkaille tehokkaasti. Pystytään sitä omaa olemassa olevaa yhteisöä, ehkä olemassa olevia asiakkaita houkuttelemaan jo tavallaan ja niin kuin viestimään sinne suuntaan tehokkaasti. Ja esimerkiksi niin kuin, mitä Kiklelläkin ollaan tehty, niin kun ollaan tuotettu sisältöjä, niin sitten ollaan tosiaan ihan niin kuin tällaisia niin kuin online-markkinoinnin periaatteiden mukaisesti lähdetty niitä markkinoimaan, että mahdollisimman moni niistä voisi kuulla. Että ei tehdä hienoja sisältöjä, joista kukaan ei kuule, vaan nimenomaan pyritään niitä sitten saamaan mahdollisimman monen katsottavaksi. Millaisia niin kuin käytettyjä ansaintamalleja on? Niin, mulla on muutama esimerkki. Tässä esimerkiksi voi miettiä sitä, mikä aiemminkin jo tuli vastaan, on se, että tavoitellaanko ansaintaa välittömästi tapahtuman yhteydessä vai onko tapahtuman mahdollisuus vaikuttaa ansaintaan myöhemmin. Esimerkiksi se, että mitä me ollaan niin kuin Giklenä tehty, niin me ollaan rakennettu vuodesta 2020 webinaareja ammattilaisille. Eli me ollaan lähdetty ihan liikenteeseen siitä, että ollaan saatu idea, että hei, lähdetäänkö testaamaan, kiinnostaako nämä ketään. Ja tosiaan sittemmin ilmoittautuneita alkaa olla jo 100 per webinaari, joista suurin piirtein puolet tulee paikalle. Eli sitten ollaan ihan niistä pienistä testiluvuista päästy koko ajan kasvattamaan ja rakentamaan toimintaa eteenpäin. Ja mielenkiinnolla itsekin katson, että minkä verran esimerkiksi sitten kevätkauden webinaareissa tulee olemaan katsojia. Eli minkä verran ja mihin asti pystytään lähteä kasvattaa näitä niin kuin osallistujamääriä. Me ollaan lähdetty siis tuottaa erilaisia sisältöjä ja erityisesti siitä, että miten käytännössä pystytään esimerkiksi ohjaamaan asiakas suoraan mainoksesta ostoksille, miten hyödynnetään nykyaikaista myyntiputkea, miten hinnoitella taide- ja elämysalan sisältöjä ja erilaisia sisältöjä, jotka meidän näkökulmasta ja saamamme palautteen mukaan voisi kiinnostaa meidän asiakkaita tai mahdollisia asiakkaita. Me ei olla lähdetty webinaareja rakentaa oikeastaan koskaan sillä tavalla, että me oltaisiin ajateltu, että me nyt halutaan niin kuin välittömästi saada osallistujilta rahaa näistä webinaareista, että pikemminkin webinaarien luominen on ollut meille tapa kertoa meille tärkeistä asioista ja levittää niitä asioita alan toimijoille, jotka meidän mielestä on tärkeitä. Toki, niin kuin tuossa aiemmassa slaidissa nähtiin, niin me pystytään ajatella nämä webinaarit siten, että kenties ne tuo meille tuloa jonakin toisena hetkenä. Että mekin nähdään niin kuin webinaarit vahvasti kanavana, jossa me pystytään kertoa meidän ajatuksia, mutta me tiedostetaan, että ainakaan tällä hetkellä ne ei olla webinaareista
veloittamassa mitään. Eli ne on tosiaan vielä vapaasti katsottavissa tuolla meidän sivustolla. Sitten oikeastaan niin kuin toinen tosi mielenkiintoinen esimerkki ylipäänsä on virtuaalitaikuri Joni Pakasen esimerkki. Eli Joni Pakanen teki pitkään, on niin kuin 20 vuotta taisi tulla nyt täyteen taikuriyrittäjänä, mutta Joni teki tosiaan ennen pandemiaa pääsääntöisesti livekeikkoja, mutta lähti myös testailemaan virtuaalikeikkoja jo ennen pandemiaa. Ja silloin kun pandemia iski, niin Joni oli ihan etunenässä tekemässä superhyviä virtuaalitaikuussisältöjä esimerkiksi yritysmyyntiin. Ja Jonilla tosiaan tämä niinku oma konsepti, virtuaalitaikuuskonsepti on kehittynyt pienestä ja sitten kun on huomattu, että hei, että tämähän itse asiassa toimii ja ihmiset itse asiassa tykkää tästä virtuaalitaikuuskonseptista tosi paljon, niin sitä on lähdetty sit koko ajan kehittää eteenpäin. Mä voisin näyttää teille lyhyesti tuon Joni Pakasen videon, niin te käytännössä saat hieman käsitystä siitä, että minkälainen tämä Jonin luoma malli on. Mä laitan täältä tämän toisen ruudun jaon päälle. Eli täällä tosiaan Joni on ihan itse tuottaa kaikki videot. Joni tuottaa niin kuin tapahtumat itse, joskus ihan alusta loppuun asti, eli käytännössä myy asiakkaille erilaisia kokonaisuuksia, ottaa niin kuin yleisön sisään omalle Zoom-kanavalle, tuottaa tapahtuman, tekee itse äänet, tekee itse kuvat, mainokset ja kaiken. Eli Joni on tavallaan tällainen niin kuin todella tehokas yhden miehen niin kuin taikurielämys. Ja hänellä on oma pieni kotistudio, johon hän on hankkinut tarpeellisen laitteiston, ja hän on sitä kautta pystynyt tekemään niin kuin todella laadukkaita sisältöjä ilman mitään apuvoimia suoraan asiakkaalle. Katsotaan tällainen lyhyt promovideo Jonista, tämä kestää minuutin, eli ei ole kovin pitkä, mutta siitä saa vähän käsitystä siitä, että mihin asti pystyy sillä teknologiaosaamisella ja sillä, että itsellään on jonkinasteinen laitteisto hankittuna, niin miten pystyy sillä lähtemään myös tekemään tällaista niin kuin digitaalista kauppaa. Oona, näkyykö tämä video sulle? Ei näynyt mitään. Ei näy vielä. Ihan pieni hetki. Sitten mä katson, saanko mä sen uudestaan jaettua tuolta. Tuolta. Nyt mä luulisin. Tuleekohan nyt? No niin, nyt jotain. Nyt näkyy. Erinomaista. Eli katsotaan tosiaan, miten Joni hommia tekee virtuaalitaikuuskonseptin alla. Tervetuloa mukaan. Tämä on virtuaalinen taikashow teidän kotisohvallanne. Me päästään tekemään sun kanssa yhdessä tämmönen taikatemppu tällä Rubikin kuutilla. Kirjoittakaa paperille joku luku 100 ja 200 välillä. Annetaan sinne raikuvat uploadit. Se on tosissaan. On. Totta kai. Tää on tunnin show. Tunnin show. Eli Joni on tosiaan rakentanut tätä virtuaalitaikuuskonseptia nyt kohta parisen vuotta. Ja tosiaan hän tekee itse ihan koko tuotannon ja pystyy myymään asiakkaille ihan selkeää lisäarvoa. Ja lisäarvo näkyy mun mielestä tosi selkeästi näissä Jonin tekemisissä siten, että hänellä on niinku vahva esimerkiksi osallistuvuus ja vuorovaikutus mukana. Eli hän käyttää niinku sellaista teknologiaa, minkä avulla hän pystyy ottaa yleisön mukaan tähän niinku taikuuteen. Ja sitten jos miettii, että hän on järjestänyt paljon myös esimerkiksi Facebook-tapahtumia, mitkä on ollut sitten taas sellaisia, että yleisö on pystynyt chatissa osallistumaan, eli on pystynyt sitä kautta rakentamaan
vuorovaikutusta. Ja Jonilla tosiaan on ollut, että hän on tehnyt paljon niin kuin tällaisia on tehnyt niin kuin maksuttomia, esimerkiksi Facebook-live-tapahtumia, mutta sitten kun on maksuttomia tapahtumia jonkin verran tehnyt, niin on ollut myös esimerkiksi paljon yritysmyyntiä. Eli sitten kun sana on kiirinyt, että Jonilta saa laadukkaan yritysshown, niin hän on pystynyt tosiaan koko ajan lähteä kehittämään ja laajentaa tätä omaa konseptia eteenpäin. Se, mikä mun mielestä Jonissa on myös mielenkiintoista, että hän ei ole niin sanotusti vain taikuri, vaan hänellä on niin kuin myös vahva media-alan koulutus. Eli sitä kautta, kun hänellä on osaamista myös esimerkiksi videoeditointiin, niin sitä kautta hän pystyy tosiaan itse tuottamaan pitkälle niitä erilaisia sisältöjä ja rakentaa sinne erilaisia elementtejä, jotka tuottaa lisäarvoa. Näkyykö Oona tämä Jonin sivusto täällä hyvin? Näkyy, joo. Erilaista. Hyvä, eli täällä tosiaan niin kun Joni on myös meidän asiakas ja hänellä on Giklen kauppa-sivustolla. Ja mikä tästä Jonin kaupasta tekee mun mielestä tosi mielenkiintoisen on, että Jonilla on esimerkiksi tällaisia ihan live-taikuuspaketteja myynnissä, mutta sitten hänellä on myös esimerkiksi videotervehdyspaketti, virtuaalinen taikashow, missä Joni pääsee osallistumaan esimerkiksi yrityksen erilaisiin tilaisuuksiin, vaikkapa 10 minuutin nopealla taikashowlla, ja sitä kautta hän tuottaa asiakkaille lisäarvoa, josta asiakas on valmis maksamaan. Sitten taas jos me katsotaan tällaisia esimerkiksi virtuaalipikkujouluja, jotka hän on tuottanut ja tuottaa asiakkaille, niin täältä tosiaan pystytään katsoa, että nämä virtuaalipikkujoulut on käytännössä avaimet käteen online-tapahtuma. Eli hän on konseptoinut ja paketoinut tällaisen kokonaisuuden, joka pitää sisällään kutsuvideon, etkot, virtuaalishown ja jatkot backstageilla. Ja tosiaan lisäarvoa tuotetaan erityisesti sillä, että tämä kutsuvideo on räätälöity. Eli tällä pystyy kutsua henkilöstön virtuaalipikkujouluihin ihan tällaisen niin kuin videon muodossa. Sitten sinne laitetaan tosiaan tietoja siitä tapahtumasta, jotta osallistujat tietää, miksi ehdottomasti sinne tapahtumaan kannattaa osallistua. Eli Joni käytännössä suoraan luo lisäarvoa, jossa hän tarjoaa sisältöä, joka houkuttaa ne asiakkaat ihan aidosti tulemaan sinne tapahtumaan, eikä sitten jättämään sitä välistä. Täällä on etkot, eli käytännössä missä pystytään sitten tapaamaan toisiaan, ja Joni on sen rakentanut sinne omaan Zoom-kanavaan. Ja sitten esimerkiksi toimitusjohtajan tervehdys tai tervetulopuhe, jonka avulla sitten tosiaan pystytään taas tuomaan sitä niin kuin ostajayrityksen niin kuin viestiä viemään myös sit näille tapahtuma-osallistujille. Ja tosiaan tämä sisältää myös virtuaalisen taikashown, eli siinä, missä Joni tosiaan itse tuottaa sen oman sisällön, ja sitten tietysti pystytään esimerkiksi tuottaa lisäarvoa tuomalla esimerkiksi logonäkyvyyttä yritykselle tai jotain muuta vastaavaa, että miten näitä sitten asetellaan, niin pystytään sitä kautta lähteä myös sit rakentaa laajempaa ansaintaa. Paljon on myös erilaisia muita toimijoita, jotka on niin kuin tänä aikana lähteneet tekemään tällaisia niin kuin omia sisältöjä. Yksi ihana esimerkki mun mielestä on Karanteeniteatteri, joka tosiaan tuottaa ja myy, tai siis myy käytännössä videotallenteita erilaisille toimijoille. Ja Karanteeniteatteri tosiaan myy ihan yrityksille, mutta sitten myös yksityishenkilöille sisältöjä. Ja nämä on mun mielestä aina tosi mielenkiintoisia siinä mielessä, että ollaan pystytty tuomaan sitä teatterin taikaa sinne kotisohville, ja on toimijoita, jotka ihan aidosti keskittyy siihen, että sitä niin kuin sisältöjä saadaan tuotua sitten kotiin asti silloin, kun sinne teatteriin ei päästä. Mä laitoin vielä tämän slideshown takaisin, niin näkyykö se vielä tässä? Taitaa näkyä. Hyvä. Näkyy, joo. Osiris-teatteri on myös niinku mielenkiintoinen toimija, joka oli tässä näin pandemia-aikana oli tehnyt tällaisen Naisen peili-teatteriesityksen, jota ei vielä siinä muodossa olla päässyt kertaakaan katsomaan. Ensi ilta on nyt tulossa
alkuvuodesta. Osiris-teatteri lähti sitten ihan tätä niiden omaa varsinaista teatteriesitystä muokkaamaan siten, että tällä hetkellä heillä on Naisen peilikuunnelma Yle Areenalla kuunneltavana. Eli he lähti sitä olemassa olevaa suunnitelmaa muokkaamaan siten, että he lähti miettimään, että minkälaisia osioita me pystytään irrottaa tästä meidän olemassa olevista esityksestä, mitä pystyttäisiin toteuttaa myös pandemia-aikana. Toinen, mikä on mun mielestä hyvä esimerkki ylipäänsä siitä, että miten videoita on hyödynnetty jo ennen kevättä 2020, että esimerkiksi Step Up School niin, on myynyt videotallenteita esimerkiksi niiden joulunäytöksistä, kevätnäytöksistä jo ennen pandemiaa. Ja Step Up Schoolilla tosiaan, kun tällaisia niin kuin, kiellettiin varsinaiset tunnit, niin heillä tuli myös tällainen Step Up Online, minkä avulla pystyy sitten harrastamaan tanssia online-videoiden ja online-kurssien muodossa. Sitten myös ihan uudenlaisten teknologioiden hyödyntäminen luo mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Eli esimerkiksi meidän festivaalilla on ollut tällainen Inside the Quartet VR-elämys, jossa tosiaan pääsee itse mukaan soittamaan kvartettiin VR-lasien avulla. Eli ylipäänsä tällainen niin kuin VR-teknologian hyödyntäminen on sellainen asia, mitä seuraisin ja mikä voi luoda tosi mielenkiintoisia mahdollisuuksia tulevaisuudessa rakentaa sisältöjä, mutta sitten rakentaa myös sellaista ansaintaa, mikä tuottaa tuloa, tai sellaisia sisältöjä, mitkä tuottaa tuloja. Kun katsoo tällaisia niin kuin tyypillisiä ansaintamalleja, niin, niitä löytyy itse asiassa tosi paljon ylipäänsä, että jos niin kuin lähtee googlaamaan vaikkapa niin kuin monetizing virtual event, niin löytyy paljon artikkeleja myös siitä, että miten ansaintaa tyypillisesti rakennetaan, että mitkä on tavallaan sellaisia niin kuin suosittuja ja tehokkaita keinoja rakentaa ansaintaa, jotka on niin sanotusti jo hyväksi havaittu. Ja se listat on niin kuin hyvinkin mielenkiintoisia, ja sieltä niin kuin erityisesti nämä seuraavat on nousseet esille. Eli esimerkiksi se, että ihan tyypillinen tämä, että mä haluan osallistua tapahtumaan ja kun mä maksan lipun, niin mä pystyn sitten katsoa sen tapahtuman tai mä pystyn itse osallistua. Sitten näissä tapahtumissa tuotteiden tai palvelujen myyminen, eli myydään esimerkiksi e-kirjaa tai online-kurssia, myydään jäsenyyttä saitille, jossa on enemmän virtuaalisisältöä, myydään eksklusiivisia elämyksiä, esim. Meet and greet-tyylistä jonkun tahon kanssa tai verkostojen luomista, niin kuin verkostoitumismahdollisuuksia, jotain sellaista ainutlaatuista, uniikkia, minkä vain te voitte tarjota. Tai esimerkiksi early access-tyylisiä sisältöjä tai pääsyä esimerkiksi jonkun palvelun äärelle. Fyysisten tuotteiden myyntiä myydään online-tapahtumissa myös paljon, ja sitten myös esimerkiksi lippuja lahjaksi, lahjakortteja ja muita tuotteita. Sponsorointi ja kumppanuudet ylipäänsä nostettiin tosi monessa artikkelissa esille, ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen näkökulma myös ihan taide- ja kulttuurialan toimijoille. Ylipäänsä sen takia, että kun puhutaan sponsoroinnista virtuaaliympäristössä, niin me saadaan kaikki data talteen. Eli käytännössä kun ollaan rakennettu tavallaan se niin kuin toimintamalli niin kuin riittävän hyvin, niin me pystytään myös aidosti näyttämään sille sponsorille, että minkälaista lisäarvoa tämä heille tuo ja pystytäänkö sitä yhteistyötä jatkaa myös niin kuin jatkossa. Jos verrataan esimerkiksi siihen, että on vaikkapa iso banderolli laitettu ladon seinään, niin tavallaan se, että se niin kuin tietynlainen hyöty sille sponsorille on huomattavasti helpommin todennettavissa tietyllä lailla, kun puhutaan virtuaaliympäristöstä. Ylipäänsä niin kuin premium-liput ja eri lipputyypit on mielenkiintoisia. Eli esimerkiksi se, että saako tallenteen tilattua tapahtuman jälkeen, voiko siitä ottaa lisämaksua, voidaanko katseluaikaa pidentää, pystytäänkö myymään erilaista VIP-lippua, mikä oikeuttaa tiettyihin etuisuuksiin. Ja ylipäänsä sitten se, että miten nähdään esimerkiksi seuraajat ja yleisö niin kuin sellaisena, niin kuin ei välttämättä ansaintamallina, mutta sellaisena hyötynä ja lisäarvona, mitä tämä tapahtuma tuottaa. Virtuaalitapahtuma ei suoraan korvaa live-tapahtumaa, ja yhdeltä sivustolta löysin kanssa aika kivasti tiivistettynä nämä, että minkälaisia niin kuin, miten näitä niin kuin virtuaalitapahtumia pystytään lähteä ajattelemaan, että esimerkiksi sponsoreissa, niin että miten kannattaa aidosti käyttää niin mielikuvitusta, että löytää niitä hyviä sponsoreita.
Ja se, että voidaanko niin kuin alemmalla lippuhinnalla tavoittaa laajempi yleisö, pystytäänkö tavoittaa uusia yleisöjä, uusia kohderyhmiä, joita ei välttämättä saisi paikan päälle, mutta jotka saisi nyt pienellä kynnyksellä virtuaalitapahtumaan mukaan. Luodaanko erilaisia elämyspaketteja eri hintaportaille? Pystytäänkö antaa pidempi katseluaika johonkin virtuaalitapahtuman taltiointiin erilaisella lippuhinnalla? Tai sitten ylipäänsä, jos vaikkapa tosiaan itse tuotetaan tapahtuma, niin pystytäänkö sitten tätä tapahtumataltiointiin jaella erilaisiin kanaviin tämän tapahtuman jälkeen? Myös sitouttaminen on mielenkiintoista, että esimerkiksi meillä, jos joku katsoo yhden webinaarin, niin katsotaanko useampi webinaari, eli tuleeko siitä sellainen tietynlainen suhde, jossa pystytään sitouttamaan erilaisia toimijoita seuraamaan meidän toimintaa ja sitä kautta rakentaa ehkä jonkinnäköistä vuorovaikutusta. Mulla oli tässä tällainen 50 minuutin alustus aiheeseen, ja mua kiinnostaa ihan hirveästi se, että miten tällaisia vinkkejä ja näitä ajatuksia pystyy hyödyntämään siinä omassa työssä. Esimerkiksi voidaanko me keksiä yhteistyömalleja, joiden avulla pystytään rakentamaan uusia ansaintamalleja. Jos on kyseessä vaikkapa pienempi toimija, pystytäänkö me löytämään verkostoja tai kumppanuuksia, joiden avulla me voidaan yhdessä lähteä rakentaa virtuaalitapahtumia tai virtuaalisisältöjä, jotka tuottaa hyötyä molemmille toimijoille, koska markkina voi olla vaikkapa esimerkiksi koko Suomi. Pystytäänkö me tämän virtuaalisuuden avulla tavoittaa uusia kohderyhmiä, eli voiko olla sellaisia toimijoita, joita ei välttämättä kiinnostaisi se live-tapahtuma, mutta jotka me voitaisiin saada paikalle virtuaaliyleisöksi. Ja miten pystytään tässä myynnissä hyödyntämään olemassa olevia asiakkaita ja yhteisöä. Eli pystytäänkö me nimenomaan saada näille meidän virtuaalisisällöille lisää ostajia ja rakennettua erilaisia malleja hyödyntämällä sitä olemassa olevaa verkostoa ja niitä toimijoita, jotka on jo siinä teidän toiminnassa mukana ja tietää, että te teette vaikka tosi hyvää juttua ja nyt on tulossa aivan varmasti ihan loistavia virtuaalisia sisältöjä tai tapahtumia.